Puolella, älä välitä, heitä sinne piisit. Mitä puussa? No se on tietysti vähän se. Nyt on hyvä myötäpuoli. No. Mä voin olla täällä jeesaamassa, jos se menee puuhun. Niin. Joo, jos... Eikä toi, että se roikkuu puussa, niin on niin paha. Sano vaan, kun lähtee. Lähetään vaan. Lähti! Ihana pinkki, sulla on toi tuttu. Joo, joo, onhan se tuttu. Otan 15 sen heitto ja käytä kaikkiin vaiheisiin tuplasti enemmän aikaa. Paitsi etuheitto, siis se niinku varsinainen heittoliike. 4 minuuttia. Joo. 3 minuuttia. Kaksi minuuttia.
9.5. Puolitoista. 41.0. Enotte. Kaksi kertaa. En nähnyt kun Mika juoksee. Turpa kiinni ja heitä. Puoli minuuttia. Yhden kärkeen vielä. Yhden kärkeen ihan raa, siis sillain niinku... Ei mitään hätää. Noi on aikaa. Ei sit sen viimeisen nyt vielä. Aika. 3.9.5. Me ei tarvitse kelata siitä.